Pipsapossun leikkihetket edistävät lasten sosiaalista ja tunne-elämän kehitystä ja tutustuttavat heidät maailman monimuotoisuuteen. Kun uimaseurana ovat Bubble Guppies, pääsevät lapset sukeltamaan kirjoitus- ja lukutaidon, matematiikan, tieteen ja taiteiden kurssille oppien leikkien kouluun valmistavia taitoja. Päivä, jolloin Henry tapasi sarjassa lapset seikkailevat Henryn kanssa ja löytävät joka päivä jotain uutta. Yhdessä porukka oppii monia mielenkiintoisia asioita historiasta, tieteestä, urheilusta ja luonnosta. Vako ja bändi keikalla. Sarjassa ratkotaan arvoituksia ja opetetaan lapsille vaihe vaiheelta tärkeitä ongelmanratkaisutaitoja, kuten luovuutta ja joustavuutta. Jokaisella Umizoomin mahtavalla matikka-missiolla lapset oppivat matematiikan varhaisia taitoja, kuten laskemista, lajittelua, mittausta ja muotojen tunnistamista. Lisäksi lapset saavat tietoa numeroiden voimasta. Lapsesi kisaavat Blazin ja hänen ystäviensä kanssa. He rynnistävät hirviömäisiin ongelmanratkaisutehtäviin ja pelastavat päivän käyttämällä tiedettä, tekniikkaa ja insinööri- ja matematiikan taitoja. Blazataan! Rusty Rivets ja hänen ystäviensä keksintöjen parissa lapsesi tutustuvat tekniikkaan, suunnitteluun ja teknologiaan ja kehittävät samalla luovia ongelmanratkaisutaitoja. Suunnitellaan ja kootaan yhdessä. Walin kanssa leikkiessään lapsesi kehittävät tärkeitä varhaisia luku- ja kirjoitustaitojaan ja harjoittelevat kirjainten ja äänten tunnistamista, riimittelevät ja kehittävät sanavarastoaan. Wally Kasab, Nick Jr.